Se on pöliaukko ja hyvä sunnuntai-päivää. Eihän se nyt... Mä en nyt tietysti niinku suunnittelin tuossa perjantaina Vilmin tehdä, mutta... Mennään se tällä sunnuntainakin. Joo, on tosiaan tätä lunta ollut melko paljon. Niin katsotaanhan sitä vaikka ensiksi. Joo, sitä on näköjään tullut vähän männäöinä lisseekin ja sitten kun meillä nämä penkat tämmösiä, että en mä en oo nähdä oikein ennen minnekään. Että riittävästi on. Joo, tuossa perjantaina tuli meillä vähän siivoiltua työautoa, niin nyt sitten menikin vähän illemmalle se homma ja semmoista. Sitten eilen rupesin tätä munkkipussia värkkäilemään ja unohin kuvata. Joo, sehän oli eilen tarkoitus ruveta kahtelemaan vaan että mistä sitä voisi, tai mitenkä sitä voisiko sitä pakosarjan tiivisettä muuta vaihtoa tälleen nopeena pikkuhommana, mutta se sitten rupesi nuo ajovalot kiinnostamaan vähän enempi. Niin kääntelin tuon apparin puolen valon jo ympäri eilen ja nyt tuossa ihan äsken, ei siinä mennä kuin pulska puolistuntinen, niin tein samaan toiselle puolelle projektorivalot ja sitten ihmettelin perhänä, kun ei ole lyhyvillä nähdä ei mihinkään, että paremmat on melkein nuo parkkivalot, kun ne tulla pitkän kuvun sisällä pallaa, mutta sitten ruvesin sitä kahtamaan purkamaan ihan vaan mielenkiinnosta, että voisiko sitä tehdä sille jotain. Ja pääsin muistelemaan sitten siinä, että on jostain foorumilta joskus lukenut, että kun purin sitä, niin ne on kääntänyt niitä heijastimia nuriin niin kuin toisinpäin. Niin semmoisen tempauksen minäkin nyt sitten tein. Kun eilen tosiaan testasin, niin se toinen kun oli vaihdettu, niin olisi nyt puolta parempi. Eihän vieläkään mikään mahtava valo näissä ole, mutta onhan se, jos kaksinkertainen valo on per lyhty, niin jos ne ruppes pikkuhiljaa lyhyvilläkin jo näkemään. Semmonen projekti. Nyt se pitäisi sitten survoa tuonne takaisin paikalle ja toivoa, että se kuvio ei ole tuossa nurinpäin. Eilen kävi silleenkin, mutta siinä on semmonen jännä niin kuin peltilevy siinä välissä, missä on sitten semmonen vipu. Millä sitten saapi sen kuvion vaihdettua oikein ja vasenkätiseksi, niin se nyt ei onneksi ongelma ole. Tämmönen kikkari täällä on tosiaan ihan minusta siisti peli. Tuli kun pesin vihon viimein tuo. Vihon viimein pieltä päin. Täällä on sitten täällähän on tämmönen mutka tosiaan täällä putkessa. Ihan kivasti se liikkuu. Minäpä survasen tuon lyhyn tuonne paikalleen, niin vilkastaan sitten vähän lisää. No niin, sitten jännitys tiivistyy. Onko meillä kuvio oikein päin? Jaa, tässä ei taas muistanut sitä, että näissähän ei ajovalot sytyy, jos ei virta oppaa.
Otappa siitä nyt selvä sitten. Kummiko päin se on. No kyllä se ehkä on oikein päin. Se pitää vielä varmistaa jossakin seinän lähellä. Joo. Tää minunkin pistetty traktori lämpiimään tuohon. Ruveta kanssa noita lumia ajamaan, mutta sitten tosiaan tuo rumputtamaan tuohon ja käydä tupakin ostossa ja siinähän sitä samalla varmaan jossain parkkihallissa näkyy sen valoon. Katsotaanpas tätä traktoriakin nyt tässä välissä. Juu, semmosia muutoksia siihen tähän niin tehty, että löytyi se syy, minkä takia häviää aina tuota nestettä. Jäähytin nestettä. Tai siis enemmälti hävisi. Viime kesänä sen vasta älysin ja hoksasin, että niin kun nämä ei oo paisuntasäiliöllä olevia vehkeitä, että se on niin paljon ylempänä tiellä tämä lämmityslaite, niin se sitten, kun se tuolta aina pikkusen välillä päästää, niin se ilma kertyy sinne, mutta minä sitten löin siihen paisuntasäiliön, niin se loppui se leikki siihen, mutta näkyyhän tuo vielä kusevan jostain. Tuolta vuoti vielä tuo letku tuosta, mutta se tilkittiin ja tuossa viime kerran kun aurasin, niin huomasin, että vesipumppu näkyy rollireiästä vähän tiputtavan pikkusen. Siellä on tosiaan, niin otin tuota siivet nyt irti tänä talvena. Nyt on lämmintä riittänä kopissa, että ensimmäisen kerran on ikinä tässä vehkeessä noussut lämpömittari puoleen väliin. Sen kun sain silloin pelloamaan, kun ne sähköt uusin, niin on kyllä hyvä. Pystyy sitä seurailemaan sitten. Ei tule liian lämmin moottorille. Polttoainemittarihan tässä ei toimi, että tää välillä aina käydä ostelemassa. Joo. Kas siinä on, kun pistää tämän pialle rumputtamaan. Pumppu on kyllä, polttoainepumppu pelaana, ei ole nyt vuotana ja se kyllä sattui silloin laittopaikallani kerrasta oikein. Se on hyvin lähtööpi käyntiin ja pello. Tuolta laihe on vappale ja sammutus on pois vieltä ja joo, tapas sen lämmetä siinä. Lähdetään käymään sillä kaapalla ja katsotaan, onko se valokuvia oikein päin. Tadaa! Sehän onkin väärinpäin, joo. No, ei se mitään, käännetään se toisinpäin. Tuota. Nyt sen päässä jo kahtomaan apparin puolella sitä ei saanut paikallaan käännettyä, mutta kuskin puolella on sen verran enempi tilloa ehkä tuossa takavalon takana, tai takavalon kuin etuvalon takana, että sen suottaa suoha sen. Siinä on semmonen metallisanka, mistä käännetään se vaihdetaan. Jos sen saisi toisinpäin käännettyä. Katsotaanpas. Nää
ite raplaan tuossa ja sillä tavalla. Joo, kyllähän siihen sormi ylettää, mutta näkyy sen verran lämpöinen olevan tuo heijasti siellä vieressä, että ehkä me käydään siellä kaapassa ensin ja käännetään se vasta sitten. Joo. Käännetäänpä se sitten vasta sitten. Niin on. Käkävä tosiaan se aski tuolta ja käännetään sitten se valo, mutta sitä näköjään pitää vähän laskeekin siitä vielä. Kun se on valo noussut se on vähän eri asennossa tietysti se koko hardelli siinä kopassaan, niin se on aika hyvin muistelen sormin kääntyy, niin se sijäätö siinä, niin puottoo sitä alemmaksi. Semmosta. Katsotaanpa sitä kohta lisää. No, nyt on kuvia oikein perin. Vähän on tosiaan ylempänä kuin tuo toinen. Tuolla näkyy. Tää illemmalla sieltä ei viti jää tänne parkkihalliin tätä rumppuamaan. Mutta tää illemmalla sieltäisi. Nyt se ei kuitenkaan ota ennen toisten silmään tuo valo. Nää ikkä. Tää lähtee tosiaan sitä sohjoa sinne penkalle viskomaan. Jospa sitä ennen tänä talvena tarvitsisi lumitöitä tehdä. Jospa se olisi tosiaan viimeinen traktorin pyörittely tälle vuodelle. Se mulle ainakin kävisi. Ja katsonut, onneksi ei ole tarvinnut siis sitten kuitenkaan auroamalla aurata tuota traktorilla, niin kovin montaa kertaa, että kyllä niillä 2 käden sormilla pystyy laskemaan, että montako kertaa traktorilla pitää aurata. Se on tuo happirukko viihtynä meillä niin paljon, niin se joutassaan niitä aina tökkii tulla kolalla ja muuta. Ei sitä oikeastaan niinku ne kilometrit mitä on kolalla aarattu, niin ihan välttämättä ois tarvinnut. No 1 kerran ois voinut lingolla vetästä ne, mutta ei sitten tarvinnut, kun oli hävinnyt työpäivän aikana siihen penkalle ne lumet. Ei sitten tarvinnut ruveta auroamaan. Joo. Semmosta peliä. Nopeusmittari hävisi taas kerran. Se mittaa, se on onneksi niin tuttu vaiva jo tässä. Jos on kierroslukumittarista kahtoon nopeutta. Ei tietysti joka vaihteella, mutta sehän nyt riittää, kun osuu edes sillä vaihteella kahtoon, millä sitä yleensä sitä nopeutta ajetaan. Joo, se kun 4 pesässä ajaa näin kerroksia 1950, niin silloin ajetaan 55 kilometriä tunnissa. Sehän riittää. Kun nyt löytäisi tuon Skodan tuonne omalle
lainata kimppari. Noin. Semmoista. Joo, pitää kohta ruveta tuossa tuollaisiin loskan luontiin. Niin. Siinä nyt ei pahemmin pysty videoa tekemään, kun ei sillä kuule mitään sillä kopissa. Sen verran äänekäs vehe on. Mitään muuta ihmeitähän siihen traktoriin ei ole tehty, että viime kesänä vai milloin me se ei edelliselle talvelle muovitin sen toisen puolen. Ja taisin siitä ehkä tuurilla jo videottiin tehdä, mutta jos en ole tehnyt, niin pitää tehdä sitä toisesta puolesta, kun sitä ei, se ei ole kokonaan muoville se sisäpuoli siinä. Se pitäisi se toinen puoli muovittaa kanssa. Se kyllä auttoi paljon, se tyhjennää nyt se toinen puoli tämmöisellä nuoskakililläkin ihan kokonaan, mutta se toinen puoli tuopi semmoista pattia mukanaan. Sen onneksi saa kun uudelleen ottaa, niin oikein. Tosiaan niin minä rupean sitä sonttaa heittämään sinne valkoista viskaa, eli imekettä tuonne penkalle. Ja otetaanpa mitä sitä sitten keksitään. Eikö se rappi osus? Joo. Se hyvä, että tullut välillä tuon mittarin ja katseltua. Se näkyy tämä loskapaskan kanssa vähän lämpimä, kun joutuu noita kierroksia pitämään ja koneet tiukalle joutuu. Eipä se vielä ollut kuin siinä normaalin ylärajalla, että ei ollut punaisella vielä. Ovet auki ja konepelti pystyy, puhalin täysille, niin kyllä se siitä se oli jo jäähtynä melkein puoleen väliin kohta, niin on vähän rumputtua tuossa. Käydä kahtomassa mitenkä paljon minä olen sotkena noita muiden aurodultöitä, että pihassa alkaa olla semmonen tilanne, että ei ennen tulla traktorilla paremmaksi suotu, pitää käsi ottaa noita pattia ja muita tuosta pois. Käydä kahtota mitenkä hyvästi minä ton tien sotkin, kun minä jouduin vauhdilla vetämään tuohon yhteen pattiin, että se rupesi liikkumaan. Joo. Joo, kyllä ne näkyy onneksi tuohon meidän kuusaittaan pysähtyvän melkein kaikki, että emännä tielle asti. Silloinhan se jouttaa tämä parkkiin tämä värkki ja ruveta lapiolla sitä vähän näitä parantelemaan tässä. Sitä se on tämä Tractor Life. Ei se tällä kertaa vetänyt ihan niin mahtavasti kuin siinä on varmaan jäätä tai jotta tuossa muovissa kun ei vetänyt. Mutta se tietysti kun se toinen puoli jarruttaa sen, niin se ei toimi. Vaikka kuinka hyvä tuo toinen. Kunhan saapi sen toisen puolen muovilleen, niin minä uskon, että se siitä lähtee paranemaan. Jepuudus. Minä jatkan tämän luomisen tässä loppuun. Eihän sitä hyvää tullut, mutta kyllä tästä jo kulukkoon ja autosakki antaa. Semmosta. No, jospa tuo onnes kohta loppustuu. Talavi. Joo. Tämmöstä tämä meikäläisen elämä tänään. Tuolla se tosiaan on Mercedes hangessa.
kauheasti tämmöstä lumen työtä. Oh. Jospa se siitä. Näkyy naapuri heiluvan tuolla pihalla kanssa, niin pitää lähteä kysymään, että joko sitä on kahviesta tehty. Ei muuta kuin moikkaa hyvin ja seuraavalla videolla näemme taas. Morjesta.